Enemmän 100 nuorta taiteilijaa ympäri Karjaloa otetti hosua kuudenteen tasavallan lapsien käsityötä kuvataitenäytely. Sen nimi on At Pradidov da Pravnukov. Näytely avatti kansallisien kulttuurien keskuksessa Petroskoissa Eklin. Siellä kävi meidän toimittaja Reino Rugev. Näyttelyssä on esillä nuorten ja aloittelevien korista- ja käsityömestareiden sekä kuvataiteilijoiden töitä. Vastaan otettiin niin henkilökohtaisia kuin ryhmätöitä. Jokainen esine edustaa jotain omaa käsityöammattia. Nähtävillä on paperi-, puu- ja tuohiesineitä, kansanleluja ja nukkeja, ompelu-, neulonta- ja kudonta sekä huovutus- ja neulahuovutustöitä. Näyttelyyn otti osaa reilut 100 oppilasta yli 40 oppilaitoksesta Kontupohjan, Aunuksen, Belomorskin, Kalevalan, Puutosin, Prääsän, Kemin, Äänisen rannan, Suojärven ja Pitkärannan piireistä sekä Petroskoista. Osallistujien ikähaarukka on tavallisesti 8-18 ikävuoden välissä ja he kilpailivat kolmessa ikäluokassa ja kahdessa sarjassa, korista- ja käsityötaide sekä kuvataide. Näyttelyyn saapui todella mielenkiintoisia töitä ja se on erittäin liikuttava ja myönteinen asia, kun lapset ja kasvava sukupolvi kääntyy kansan syntyjuureihin, kansan kulttuuriin ja perinteisiin elinkeinoihin. Kansan perinteiden säilyttäminen on erittäin tärkeä ja merkityksellinen tehtävä nykyelämässä, koska perinteissä säilyvät kansan sielu, henki ja voima ja ne ovat kansan yhdistävä tekijä. Asiantunteva raati on tehnyt suuren urakan käydessään läpi kilpailuun ja näyttelyyn saapuneet työt. Asiantuntijoiden mukaan lasten tekemien töiden taso ja laatu ovat hyvin korkeita. Siinä on tietenkin niin lasten kuin suurelta osalta heitä avustaneiden ja ohjanneiden opettajien ja vanhempien ansiotaan. Ilman kiinnostusta, halua ja ahkeruutta tuskin onnistuisi tekemään niin valoisia ja aurinkoisia taidetöitä. Esimerkiksi tšalnalainen Palina Isaeva, josta myös tuli kilpailun palkinnon saaja, valmisti opettajan. Opettajansa Elena Albertovnan avulla kaulahelmiä, rannerenkaita ja korvakuruja helmistä. Hän avusti minua ja neuvoi, miten tehdä oikein. Jos minulla jotain epäonnistui, niin tehtiin se uudestaan. Helmiä pitää pujotella huolellisesti niin, että tulisi kaunista jälkeä. Raatin tehtyjen päätösten mukaan tilaisuudessa palkittiin kaikki voittajat. Parhaat työt ovat esillä kansallisten kulttuurien keskuksessa avatussa näyttelyssä 6. huhtikuuta mennessä. Reino Rugev, Vladimir Slavov, Aleksei Kostenko, Viestit Karjala, Petroskoista.